Manchmal. Mal. Das ist ein Laufkohlmuster. Hey man, okay. Hey. Ja, ja kiitos. Kiitos Springtrap, kun annoit mulle audioerroriin. Olen hyvin ylpeä sinulle siitä. Se on tässä samalla tekstiä. Hui vitsi. Joo, mä oon niin kuollut. Eihän sä oot siellä. Mä oon niin kuollut tässä pelissä. Kiitos. Ei nyt tän ehdi. Hyvä keksiä. Mä sun oikeesti tässä keksiä. Ui vitsi! Miten nyt ihmeessä tuli game over? Mä pelaan tätä ihan omalla tunnollani. Ihan omalla tunnolla. What? Upsista vieraisin. Vieläkin mä... Mutta mä tukelee. Hi.
Ui! Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers and walk through the attractions. Mä muuttais kyllä paljon aikaa, että... Usko juttu, siellä on lapsi. Ja sinä haluat järjestää hänelle synttärit. Ja antaa kakun. Miksi mä painoin sitä? Mä katson ne ikkunasta vähän. Anyway. Anyway. Tämä on kolmas jakso, juhuu! Ja ehkä mä en saa koskaan tota päätöksen. Sä oot täällä. Mutta mä en ole tässä täällä, mä olisin vaan kaukana musta. Change the animatronics to suit mode, ensure to turn firmly the hand crank provided by the manufacturer. Turning the crank will recoil and compress the animatronic part around the sides of the suit, providing room to climb inside. Hyvä, ei ole vielä tullut mitään videoeroria tai semmoinen. We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile, you are the face of Brady Fazbear's team. Siellä on se lapsi, hei! Springtrap, missä olet? Hello?
Opetus mun korvat! Motor! Hello. Musta tuntuu, että mä voitan tässä. Ui vittu! Anteeksi! Sori, mä soota kiroilla välillä. Ventileet. Anteeksi, mä soota kiroilla joskus. Please, 6 a.m. Please, 6 a.m. Please, 6 a.m. Jee. Yeah. Huu. Jee. Tässä on minigame. Toi Chicagoista. Kolme syö. Tää olisi hyvä lopettaa. Voitteko te katsoa tilaa tai kommentoida? Niin moi moi.